Mä näen ehkä niin hyvin, mutta nyt ette sitä odottaa. Mutta siitä saattekin. Sitä saa mitään. Eiks niin oo? Nyt. Niin. Joo, mä sain. No, ok. Sain tämmösen vahun. Ja jos teen erikoiset tekijät. Tämmönen vaastolippis. Tämä hattu. Mulla on tämmönen liivet. Mulla on tämmönen kasvoi. Mulla on tämmönen kaulahoili. Jup. Sit mulla on tommoset liivit. Tänne on. Ne näkyy ehkä vähän paremmin. Peilistä nyt mä näytän tässä liivissä. Tämmöiset liivit. Kuitenkin tässä kaksi tämmöstä mihin voi laittaa akut. Yksi tämmönen mihin voi laittaa tämän kuulia. Mä oon tänne aina 500 purkin kuulia. Ja sitten tänne mä laitan joskus kun mä saan pislaa sen lipas ja varatähtäin. Mun aikuinen sen. Joten mun tulee huppari. Joo. Niin tässä on se varatähtäin. Ja tällainen parasta okko. Tämä on aika jees. Ja Max One joule. Tossa oli paketti yli 10 taas suunnilleen. Tässä on 400. Tää. Pistän ihan tällä tauksia. Tää on kiavaa. No se on oikeesti ihan täynnä kuulia. Tää on ainakin. Tätä mä käytän ihan heti. Tuossa tuli aina mukana. Tulee automaattisesti mukana tämä kantohihna. Mä oon huono muistimen, mä kadotin sen heti. Mä otin mun laukusta tämmösen hihnan. Missä on mulla? Mä otin tunteematon sotilas. Joo. Ja tässä oli semmonen perustähti.
Ja ja. Niin. Tässä on 4 tässä on ekan sape, sitten sitten fire. Niin täältä tulee. Täältä laitetaan. Täältä laitetaan nahkit. Voi ampua. Tässä. Tää ei ole nyt pystytään. Laitetaan toisesta. Joo. Niin, tässä on tässä onkin maillatsit. Tässä on tähän on maalta ehkä holotähtäimenkin. Tää sit mä käytän sitä perusta. Ja tänne mä oon ajattelin lasertähtäimen. Ja tänne lampun. Ja tänne... Mutta tänne ihan taakse tulee sinne... Deppe. Joku piirike kuitenkin. Mä laitan semmoista, että tossa tulee... Tai mä laitan ehkä semmoset... Että siitä tulee näin ja sitten klikki ja sit siitä tulee semmoset ja... Koska tällaisella mä oikeesti niinku puolustan. Mä en voi hyökätä. Mä en oo niin voimaksi laata tätä niin nopeasti. Mutta se on Joonas. Tästä tykkäsit. Ja mä otan tonne. Jos te haluatte, kun tässä on Mr. Tuomo. Jos haluatte katsoa Mr. Tuomo, se softaa. Tai sitten lakko. Se on ihan saadaan hyvä. Jos tykkäätte Fifasta, niin kannattaa katsoa lakkoa. Ja jos tykkäätte vähän sekoisesta, niin kattokaa Mr. Tuomo. Mä otan se itse kanavan nimet tuonne alas. Niin. Tai sitten mä voin ehkä ottaa linkinkin. Mutta se oli semmonen video tänään. Ja Joonasta, mutta Joonas tekee. Niin joo, se oli sitten Joonas täällä ja se olisi niinku Joonas kuittaa piip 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 piip.